Sä menit siihen konepellin päälle, mun piti. Okay. Mun piti mennä konepellin päälle. Syy, fiesta. Täällä on paljon väkeä. Niin. Tässä meillä on mun äidin auto vuoden yli 06 teho fiesta. No, Venä, mä näytän teille. En mä tiedä mitä meidän vittu tähän, mä en oo suunnitellut tätä yhtään tän pidemmällä. Tää on kai 1.6. Mä en tiedä, mä sain kortin, mitä, 3 tuntia sitten. Me voidaan näyttää teille. Tässä on tasan pulppeat, uskomattomat 69 hevosvoimaa. Tasan 69, paitsi nykyään ei ole varmaan sitäkään. Ja sitten katsotaan, täällä pitäisi olla se muovi, miltä avataan. Sen pitäisi tulla tohon päälle, sillä on kolo siellä. Mut se on täällä tämmösen pitilän välissä, koska ne siellä huollossa laitti sen väärään paikkaan, kun se vanha katkesi. Joten me joudutaan kalastamaan se täältä. Ai siinä. Siinä se on. Tällä on ajettu ilman öljyjä, ilman jäähdytysnesteitä, vanhoilla öljyillä. Ja se kulkee vielä. Toivotaan, että siellä on muuten se on jäähdytysneste, mutta muuten jäädän tänne, jos siellä ei ole jäähdytysneste. Öljy nyt ei ole niin tarkkaa. Tää on hyvä auto. Siinä lukee ES Jonne. Se saattaa olla mun laittama tarva. Sitten Fiesta Inside Reveal. Kaunis. Täällä haisee etikka. Syy. Täällä on jossain etikkapullo. Mä en löydä sitä. Täällä on takapenkki täynnä tavaraa. Vilttejä. Näyttäis täältä. Aurinkolasit. Sitten meillä on tottakai täällä ES, niin täällä on teline yhdelle ES:lle. Näistä vittu. Se on ihan hyvä auto. En mä tiedä, voiko tästä kertoa mitään muuta, paitsi että pitkät ei toimi. Se ei niinku jää paikalle ollenkaan tää vipu. Ilmeeni kun käytiin ostamassa Lempäälän K-supermarketista ES ja se kysyy, että ootteks te varmasti 16? Minä vuonna ootte syntynyt? Olis pitänyt sanoa, että 04. 04. Joo, tosiaan täällä on, kattokaas täällä on sähköikkunat, jotka ei toimi, jos meillä ei ole virtoja. Sitten meillä on auksi, mutta se pitäisi laittaa tänne ton boksin taakse, kai. En ole mikään fiestatietäjä, mutta se ei toimi. Mä kuuntelin Billie Eilishia, kun mä tulin tänne. Meillä ei valitettavasti, mä yritin löytää täältä, mutta täällä ei ole rölli-CD. Meillä ei ollut rölli-CD:tä. Tää on aika sääde. Tällä on ajettu 167,000 kilsaa. Miksi täällä on tämmönen sieni? Siis äiti käyttää tätä legit romuvarastona. Et en yhtään ihmettele, että täältä löytyy ties vaikka mitä. Toi takapenkki ja hattuhylly ja kaikki on ihan vitun täynnä. Naiset. Tiedä kuuluuko, mutta toi... No ei se enää vingu. Tää ilmastointi, sieltä välillä kuuluu semmoista... Ja sit välillä se rupee vaan koliseen ihan... Nyt se huutaa, se on kuoleva Yoda. Tässä on meillä on tehokas fiesta. Ollaanko me vielä ykkösvaihteella? Saatetaan kuolla tänne. En ihmettelis. Me ollaan siis nyt Lempäälässä. Äiti sanoi, älä lähde kaupassa. Mä laitoin just mun MyStoryn kuva, että Lempäälä. Joten kun päästään kotiin, tulee huutia. Noni, tässä on 50, niin otetaan kiihdytykset 50. Noin ja 50. ei oo hidas. Ei oo hidas. 0-100 on epäironisesti joku 28 sekuntia. En ole ihan varma, mutta ainakin siltä se tuntuu. Ja tosiaan hevosvoimia on 69. Tai on ollut joskus tehtaalta, mutta kun tällä on ajettu ilman erinäisiä niin kuin vaadittavia moottorinesteitä, niin se ei ole enää. Ehkä 40. Tää on epäironisesti tuntuu laiskemmalta kuin Gromi. Ja se kertoo jotain, koska Gromissa on 9 heppaa. Tässä on 60 alue. Noniin. Niin. Mennään. Se on nyt 50. Tää 60. Kauanko kesti kaasupohjassa mennä 50-60? Ihan liian kauan. Ihan lyhyt aika. Siis joku Lamborghini menee tossa ajassa 0-100. Okei, normaali auto menee tossa ajassa 0-100. Oliks mä menossa oikeeseen suuntaan vai? Joo. Täs suoraan ja sit vasemmalla siellä lukee ideatarkki. Ok, muistin syy. Lempäällä tietäjä. Jos et saa osaa lukea, mä voin lukea sun puolesta. Joo, kiitti, mulla on SpeedVMPVM. Tää on ihan siisti auto. Täytyy sanoa, että mä ajoin sillä autokoulun Volkswagen Golfilla. Se nainen muuten, mikä siellä oli töissä, lupas katsoa mun YouTube-kanava. Niin se saattaa katsoa tätä, mutta oli Cap Autokoulu Valkeakoski, oli 5/5, täytyy sanoa. Tosi mukava nainen. Et jos osatte Valkeakoskella, niin se oli hyvä ja aika halpa. Ai niin, sun pitää ajaa siististi tällä videolla. Jos se nainen kattelee nyt siellä. Niin. Tietty. Siististi.
No voiko olla siistimpää kuin ajaa Ford Fiesta? No ei. Eli mä käyn huomenna hakee oman auto. Mut mä kyllä, mä ajan tän tyhjäksi, koska äiti lähtee pois. Niin mä saan, se lähtee niinku Helsinkiin, niin sit mulla on Fiesta käytössä viikonlopun. Ja jos täällä on bensaa, mä ajoin ajaa tankin tyhjäksi. Siellä on jonoa takana, mutta mä en uskalla ajaa Fiesta lujaa. Tää on niin tehokas auto. Tai ei tehä semmosia... Vasemmalle. Vasemmalle? Ai niin, se on tässä jo. Ei tehä semmosia, niinku eräs toinen tubettaja semmonen, sain autokortin video, missä ajetaan 160 teollisuusalueella seinään ja sitten menetetään kortti poliisin toimesta, vaan ajetaan kiltisti ja asiallisesti. Velkahas pohjas! Mikä auto? Se oli ylämäki, sen takia oli niin hidas kiihdytys. Miksi tuossa lukee kauppakeskus eikä ideaparkki? Syy kauppakeskus. No se on kauppakeskus, mutta... Joo. Tosiaan pitkiä valoja ei saa päällä. Tiedätkö, kun tässä on niinku kaksi vaihetta, että se yksi klikkaus on vaan se niinku vilkutus ja toisella pitäisi mennä päällä, niin yksi, kaksi. Yksi, kaksi. Ja sitten jos painaa johonkin muuhun suuntaan, niin se vaan käynnistää vilkut. 30 alue. Damn. Ei tällä pääse paljon kovempaa. No niin, nyt päästään muuten parkkeen. Syy. Hei, ajetaanko uusi auto tuolta? Joo. Jätetään Fiesta tänne. Mä voin ottaa tätä. Kiitti. Joo. Hyvä auto. Ei siis voi silleen valittaa, että harva muu auto kulkee niin pitkällä ilman öljyä. Harvempi muu auto kulkee ilman öljyä. Syy. Öljyt on pakolliset. Tätä parempaa autoa ei voi olla olemassa. Se on vaan fakta. Tää sopii mun äidin kaltaiselle ihmiselle. Tiedättekö, toi niinku kertoo kun kylmä ulkona on. Täällä on -1 ja tossa on punainen hätävaroitus jäästä. Syy, äitikin aina välittää jäästä. Mistä me edetään tyhjä parkkipaikka? Ja noi vilkut ei mene pois päällä. Missä täällä olisi? Niinku kattoo tonne. Niinku mä ymmärrän, hetkinen, eiks tänään on vaan tiistai? Joo, tänään on tiistai. Mut kohta on joululoma, niin syy. Joo, se voi olla, se voi olla. Tuolla vasemmalla varmaan löytyisi parkkipaikka. Me pysäköidään tänne taakse, ettei kukaan naarmuta vahingossa meidän kallista autoa. Syy, Fiesta. Kattokaa tää ammattiparkkeeraaminen. Se on aivan varmasti ruudossa. Miten auto sammutetaan? Tää on kyllä aivan päivä. Mutta ei se varmaan haittaa. Genos. Tai no en mä tiedä, se näyttää siltä, että se on päivä. Mä avasin oven, mä katsoin, että tässä on näin paljon väliä, että ei se voi olla omassa parkissa, mutta katsoo täältä toiselta puolelta, niin on. Kyllä se on parkissa joka puolelta. Täälläkin on näin paljon tilaa, mutta ei saa ton eturajan yli. Hyvä auto. Hacking-skene. Kohta tulee vartija heittää pihalle. Niinku ihan just. Hei, mä oon Powerin myyjä. Haluisitko ostaa telkkarin 80 purppuran kalibroinnin? Onks täällä ne liittymät kondiksessa? Haluaisitko ostaa Windowsin asennuksen 80E, et kirjoitetaan sun nimi? Vauhtiraidat! Täällä on vauhtiraidat! Näkyykö täällä muualla vauhtiraitoja? Ei oo, täällä on vähän. Tuolla on vauhtiraudat! Joo, tosiaan, koska väki kuitenkin kysyy, mä käyn huomenna hakemassa omaa autoa, ja jos se auto, mitä mä oon menossa kattoon, on hyvä, mä ostan sen. Mä en kerro vielä, mikä se on, mutta huomenna näette videolla. Ja tää oli tosiaan äidin Fiesta. 69 heppaa. Siitä varmaan jäljellä, en tiedä kuinka monta. On nopee. Hyvä auto. 5/5. Kattokaas tää. Anna, näytä se. Se on todella iso. Me ollaan se ei oo enää 69! Ei sulla ole lupaa vaihtaa sitä, haista... Huomenna oma auto, toivottavasti, jos se on hyvä, mitä me mennään kattoon. Ja niin kun, et se ei ole valehdellut asiasta, mitä se on sanonut, että se on. Sitten Cap Autokoulu Valkeakoski 5/5 oli tosi mukava semmonen naisopettaja siellä. Meni teoriakoe ja ajokoe ykkösellä. Ja mä nyt sanoin, että ne oli helppoja. Tossakin on siis tosi vähän sitä oikealla autolla, josta on kai 5 tuntia plus ne 2. En mä tiedä. Joko 5 tai sit 7. Mä en oo aivan varma, kumpi se on. Se on aika vähän. Se on oikeesti aika vähän, mutta pääsin kaikista ihan mukavasti läpi, eikä tullu isompia huomautuksia. Ainoa, että mulla sammui tosiaan se auto kerran ylämäkeen, mikä autokoululla oli. Mutta siitä ei tullu hylättyä. Se on ihan hyvä. Jos oot Valkeakoskel ja ajat autokorttia, niin Cap Valkeakoski oli hyvä ja nopee.
Toisin kuin se mun mopokortin, mikä hukkas ne mun paperit jonnekin. Ja sitten se mun niin kun, kortin saamiskoe viivääntyi varmaan kuukauden kaksi. Mä meen nyt kotio syy, käytin äidin tankin melkein tyhjäksi ja en halua tankkaa tähän, koska ehkä oma auto huomen, jonka tankkaan mieluummin.